Hei, minä olen Lassi. Mikä sinun nimesi on? Sami. Hei Sami. Mikä on ammattisi? Jännitätkö? Vähän. Älä turhaan jännitä. Tämä on Haluatko massimieheksi? Haluatko massimieheksi? Haluan. Selvä. Ensimmäinen ja 100 euron arvoinen kysymys. Mikä on Suomen pääkaupunki? A. Helsinki. B. Helsinki. C. Helsinki. Vai D. Helsinki? No tämähän nyt alkoi helpolla. Nämä kaikki on aika kivoja, mutta mä vastaan C. Helsinki. Sepäs tuli kuin pyssyn suusta. Oletko nyt aivan varma? Joo, kyllä mä oon aivan varma. Kysymys on 100 euron arvoinen. Ja haluat siis lukita vastauksen C. Helsinki. Aivan, mä haluan lukita vastauksen. Haluatko lukita vastauksen A. Helsinki? En, vaan C. Helsinki. Oletko nyt aivan varma? Mistä? Miten voit olla varma, että vastaus on C. Helsinki? No, kun mä asun siellä. Oletko nyt aivan varma? Mä olen aivan varma. Vastaus on C. Helsinki. Jospa sinä asutkin Helsingissä. Enkä asu. Miltäs Helsinki kuulostaa? En mä tiedä. Tulee joku matto mieleen. Jospa Helsinki on matto. Mitä? Haluaisitko kilauttaa esimerkiksi kaverille? En mä tässä vaiheessa vielä halua. Mutta jos kaverisi tietäisi vastauksen. Kyllähän mäkin tiedän vastauksen. Tää on maailman helpoin kysymys. Mä vastaan B. Helsinki. Selvä, lukitaan vastaus B. Helsinki. Ei. Mitä mä alan puhua jo ihan sekaisin. Mä vastaan C. Helsinki. Selvä. Poistetaan lukitus. Miksi vastasit B. Helsinki? No, koska sä sekoitat mun pään. Ahaa. Jospa minä päinvastoin selvennän sinun päätäsi. Selvennet päätä. Mitä? Helsinki. Ei. Helsinki. Ei. Mä vastaan C. Helsinki. C. Helsinki. Muista, että kirjaimet sekoittuvat usein. Helsinki. Siis kyllähän mä nyt tiedän tämän vastauksen. Tämä on maailman helpoin kysymys. Ei näin helppoja kysymyksiä edes ole. Käyt aika kuuman. Mä vastaan C. Helsinki. C. Helsinki. Haluatko luovuttaa? Ei, mitä? Muista, että monen matka on katkennut juuri siinä ensimmäisessä ja helpoimmassa ja itseään lähellä olevassa aihepiirissä. Jos vastaat oikein, tälle kortille rekisteröityy välittömästi 100 euroa. Mutta jos vastaat väärin, et saa mitään. Eli kannattaako ottaa riski ja vastata? Vai haluaisitko lisäselvityksen yleisöltä? En mä halua vielä kysyä mitään yleisöltä. Selvä. Ai, aha, joo, tää on niinku... Sä et halua, että mä mokaan. Sen takia on näin helppo kysymys. Sä et halua, että mä mokaan, ja sen takia... Siis onks kyse jostain menneestä ajasta? Joo, mä vastaan Turku. Oliko Turku annetuissa vaihtoehdoissa? A. Helsinki. B. Helsinki. C. Helsinki.
D. Helsinki. Tervetuloa takaisin. Tämä on Haluatko massimieheksi? Ja minä olen Lasse. Meillä on täällä kilpailijana Sami, joka on aika pinteessä. Kysymyksen arvo on 100 euroa. Kysymys kuului, mikä on Suomen pääkaupunki? A. Helsinki. B. Helsinki. C. Helsinki. Vai D. Helsinki? Kysytään yleisöltä. Haluat siis kysyä yleisöltä vai? Kysytään yleisöltä. Oletko nyt aivan varma? Joo, kyllä mä oon aivan varma. Kysytään yleisöltä. Selvä. Oi herra jumala. Kysytään yleisöltä. Ja yleisö saa vastata nyt. Ja tuloksena vastaus C. Helsinki 100%. Haluatko vastata kuten yleisö? Mä haluan vastata niin kuin yleisökin. Se Helsinki. Jos yleisö puijaa, Mitä? skoijaa. Ei. Muista, että sinulla on vielä 2 oljekortta käyttämättä. No, aha, hyvä. Mä soitan sitten Martille. Mä kilautan Martille. Oletko varma, että Martti tietää vastauksen? Mä olen aivan varma, että Martti tietää vastauksen. Mulla ei ole enää ketään muuta kuin Martti. Soita Martille. Eli kilauta Martille. Kilauta Martille. Selvä. Kilautetaan Martille. Oi Martti, auta. Martti. No hei Martti. Täällä Lasse. Yhteinen aikanne alkaa nyt. Tämä on Haluatko massimieheksi -ohjelma. Ja ystäväsi Sami on täällä hiukkasen pinteessä. Joo. Kysymys on arvoltaan 100 euroa. Ja kysymys oli Suomen pääkaupungista. Mikä on Suomen pääkaupunki? A. Helsinki. B. Helsinki. C. Helsinki. Ja D. Helsinki. Aika helppo. Sehän on toi. Martti! Sinne häipyy Martti. Martti ei ehtinyt vastata. Sami päätti yrittää 50-50. Selvä. 50-50, eli kone poistaa 2 väärää vastausta. Nyt. Jäljelle jäi vastaukset C. Helsinki ja B. Helsinki. Sami muistaa sen, että minä tarjosin tätä vastausta B. Helsinki jo viikko sitten. Ikävä kyllä, Sami. Sinun olisi nyt vastattava. Sami, on aika vastata. Aina kannattaa vastata, Sami. Mä en tiedä. Muista, että voit aina mennä kotiin ilman tällaista korttia.